Kultainen sääntö. Ei riidalla rakenneta. Ei pidä herneen papua nauraa, ei ole toinen toistaan parempi. Kun etsii toisen parasta, löytää omansa. Niin metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Mitä kultainen sääntö tarkoittaa? No vaikka jos menee keinumaan, niin pitää päästä toinenkin keinumaan, eikä vaan keinua itse. Älkää tehkö mitään sellaista kanssa ihmisille, jota ette halua tehtävän itselle. Älä tee toisille mitään sellaista, mitä et halua heidän tekevän sinulle. Pidä naurisi saavutuksia kuin omiasi ja hänen tappioitaan kuin omia tappioitasi. Ainoastaan sellainen luonne on hyvä, joka ei tee toiselle mitään sellaista, joka ei olisi sille itselleen mieluista. Kaikki, minkä tahdotte ihmisen tekevän teille, tehkää te heille. On kurjaa olla yksin. Jos näkee, että joku on yksin kävelemässä, niin voi kysyä, että haluaako se kävellä yhdessä.